missä me eletään tällä hetkellä, niin se ei kannusta varsinaisesti sellaiseen niin kuin itsenäiseen tai kriittiseen ajatteluun. Saatetaan ehkä tuntea kateutta, kun toiset saavuttaa vaikka asioita ja saatetaan tuntea katkeruutta siitä. Miksi me ei osata vastata sitten siihen kysymykseen, mitä sä haluat? Mä en halua kysyä lupaa keneltäkään siihen, että jos mulle ei avata niitä ovia, niin mä avaan ne ovet itse. Oletko koskaan haaveillut elämästä, jos sä voit työskennellä missä tahansa omilla ehdoilla? Elää elämää, josta ei tarvitsisi ottaa lomaa. Mun nimi on Olli Junes, on paikkariippumaton kasvuyrittäjä, sun podcast-hosti. Kotona kaikkialla podcast vie sinut matkalle paikkariippumattomaan elämän maailmaan. Jaksossa jaamme inspiroivia tarinoita diginomadien arjesta, käytännön vinkkejä työskentelyyn sieltä, mistä sinä haluat, syvällisiä keskusteluja ja oppia siitä, miten löytää tasapainoja hyvinvointiliikkumassa elämässä. Tule mukaan kuuntelemaan ja oppimaan, kuinka voit tehdä maailmasta kotisi. Kuten muumipappa totesi, kun on kotona hattunsa alla, on kotona kaikkialla. Tervetuloa Kotona kaikkialla podcastin pariin, Jutta Lehtinen. Kiitoksia. Suuri kunnia olla täällä. En muista moneskaan tämä podcasti on. Oisko 3. tai 4. niin tai näin. Mites sulla on tänään päivä hurissut? Kiitos, mahtavasti. Nythän tässä aloitellaan viikkoa, kun on maanantai-päivä, niin aina vähän silleen niin kuin mulla on maanantaina tapana suunnata katsetta tulevaan viikkoon ja ellen ole vielä tehnyt tarkempia suunnitelmia viikolle. Mulla on tapana asettaa ihan jokaiselle viikollekin tavoitteet, niin vähän sellaisissa tunnelmissa ja nyt jotenkin hyvä viikko tulossa, niin oikein hyvillä mielin. Ja tämä startti nyt sun kanssa tässä on oikein, tekee hyvän tämmöisen alun tälle viikolle. Joo. Ootko aikaisemmin ollut podeissa raataamassa niin kuin tähän paikkariippumattomuuteen tai etätyöhön liittyen tällä topikalla? On ollut jonkun verran podcast-vierailuja viime vuosien aikana ja ehkä tätä aihetta on sivuttu niin kuin monissakin keskusteluissa, mutta en usko, että on silleen ollut niin kuin pääasiallisena aiheena varmastikaan missään. Että tämä on nyt ihan uniikki laatuaan. Mielenkiintoista. Me päästään poristamaan, mulla on pitkä lista kysymyksiä. Sitten niin siellä voit heittää tämmöistä kierrepallona ja sitten mulle takaisin, että Olli, miten sä oot huntärannut, jos ei halua tai olla heittämättä. Mutta pieni esittely Jutasta. Jutta on SEO Akatemian yrittäjä, perustaja ja toimitusjohtaja, eikö näin? Yes. Ja sulla on 15 vuoden kokemus digimarkkinoinnista ja hakukoneoptimoinnista. Sä oot ollut in-house-rooleissa ja sitten digitoimistoissa ja vuonna 2022 sä oot perustanut SEO Akatemian ja tämä missiona on tehdä hakukoneoptimoinnista selkeää, eettistä ja käytännönläheistä. Tämä on ollut myös meidän asiakkaiden kanssa Framilla vähän tämä aihe. Itse asiassa äskeisessä palaverissa, jossa oli myyntipalaverissa, oli näin. Mutta se tunnettu puhuja Pohjoismaissa hakukoneoptimoinnin parissa ja sitten on tämmöinen Grow with SEO-menetelmä. Sä oot sen kehittänyt ja sulla on intohimo jakaa sitä osaamista eteenpäin ja myöskin meidän työntekijöillä on käynyt sun tämän myllyn läpi. Ja tänään me keskustellaan sun yrittäjäpolusta, paikkariippumattomuudesta, mihin hakukoneoptimointi on menossa ja sulla on elämässä ollut käännekohtia, jotka on tuonut sut sitten tähän hetkeen. Tervetuloa vielä. Kiitos. Siinä olikin hyvin tiivistetty kaikki, mitä teet elämässä. Joo. No voidaan lopettaa. Ei jotain muutakin, jos aloita on. Mutta mitenköhän minä olen törmännyt sinuun? Olisikohan se ollut sun postaukset on varmasti Instassa tullut jotenkin vastaan nämä kelat, mitä siellä. Sulla on niin hyvä pössis siellä ja olisinko johonkin kommentoinut, kun siellä olit jossakin mökillä jossakin storyssa ja olit Tony Robbinsin seminaaripöhinöissä siellä ja fiilistelit sitä ja vielä sanoit, että niin minä pääsen hyvin tuohon fiilikseen, kun itse vuonna 2017 ollut Lontoossa aikanaan hyppimässä, mutta meitä siis yhdistää mun mielestä yrittäjyys ja maa polku, etätyö ja digimarkkinointi ja näin edespäin. Ja me vähän juteltiin aiheesta sun kanssa, että mistä sä itse haluaisit porista ja sitten sieltä nousi, nämä on vähän ryhmitetty teemoittain nämä aiheet, mutta sitten ikään kuin sä oot elämässä kerännyt tekemään monen näköistä, mutta jotenkin se, mikä susta paistaa tosi paljon, on semmoinen niin kuin autenttisuus ja sä oot hyvin vahvasti oma itsesi. Ja mitä sulle autenttisuus merkkaa henkilökohtaisesti? Kaikkea. Siis todella. Ja ihana kuulla että jos tavallaan se on myös sellainen niin kuin mikä tuntuu tulevan läpi sieltä niin kuin
ruudun toisellekin puolelle esimerkiksi sisällöistä tai muista tavallaan se tietynlainen autenttisuus, mutta et se on niin kuin mulle sellainen teema, jonka ympärillä musta tuntuu, että mä oon niin kuin viimeiset 10 vuotta niin kuin hyvin vahvasti ja mun 8-vuotisen yrittäjämatkan ajan varsinkin niin kuin, sen teeman ympärillä jotenkin kauheasti käynyt sellaista ajatustyötä ja tehnyt työtä niin kuin itsensä kanssa, mutta kyllä mä koen, että autenttisuus tarkoittaa ennen kaikkea niin kuin lähtökohtaisesti itsetuntemusta ja niin kuin tavallaan sen tiedostamista, että tietää oikeasti, että mitä itse haluaa ja kuka on ja miten omaa elämäänsä haluaa elää, ei niin kuin tavallaan meidän yhteiskunnan antamien narratiivien mukaisesti, vaan oikeasti tavallaan sitä kautta, että mitkä on ne mun arvot ja mitkä on mulle tärkeää. Ja tavallaan siis mä koenkin just, että se autenttisuus ja sitten sen itsetuntemus on just tuonut niin kuin itsenkin tosi vahvasti sen äärelle, että mitkä on ne arvot ja mitä haluaa elämältä ja jotenkin niin kuin, miten niin työelämän kuin kaiken muunkin elämän haluaa järjestää niin, että se kaikki olisi mahdollisimman autenttista, koska mä uskon, että se autenttisuus on myös tie merkitykselliseen elämään, mikä sitten taas on myös niin kuin mun elämänkatsomuksessa hyvin merkittävä asia. Ja sen suoraan suoraan oli syvään päätyyn tässä. Joo, siis me saan todellakin tuosta kiinni, koska mä oon itse käynyt niin kuin hirveän pitkän matkan vaikka omassa elämässä sen takia, että mä oon siis tietoisesti tehnyt päätöksen olla jotain muuta kuin mitä mä oon. Ja mä tein sitten aikoinaan huippumyyjä tai myyjäksi ryhtyessä, niin mulla on 2 metriä myynnin kirjoja tuolla toisessa toimistohuoneessa ja mä rakensin siis alter egon. Mä oon huippumyyjä, ananastukka, rahoitus Audi ja sitä vetää. Mulla itse siltä ajalta muistunut tämmöinen laskin täällä, meillä oli 2000 kauppaa tehty ja sitten vetästinkin seinää. Ja sitten kun vetästiin seinää silloin Pymäressä, niin mitä ei oikeastaan jäänyt. Ja toi mielenkiintoista nyt, kun on rakentanut aikoinaan sitten tätä omaa itseään, niin on hoksannutkin sen, että semmoisen kestävän päälle, joka se oikeasti on paljon helpompi rakentaa. On semmoista omaa elämää. Että miten se itse, jos mietitään tämmöistä kysymystä, että miksi ihmiset, tai se mistä tässä podcastissakin on kyse, että niin elettäisiin semmoista oman näköistä elämää omilla ehdoilla, niin miksi me ei osata vastata sitten siihen kysymykseen, mitä sä haluat? Joo, siis toi oikeastaan niin kuin jännä, että mä itse koen, että se on niin kuin yksi vaikeimpia kysymyksiä jotenkin niin kuin monella se, että mitä haluaa. Et me usein saatetaan just puhua ehkä myös siitä, tai saatetaan ehkä tuntea kateutta, kun toiset saavuttaa vaikka asioita ja saatetaan tuntea katkeruutta siitä, että miksi mä en ole tuolla tai miksi mä en ole tuolla. Mutta sitten samaan aikaan meillä on oikeastaan koskaan pysähdytty kysymään tai miettimään itse sitä, että onko toisen mitä mä haluan tai mitä mä ylipäätään haluan. Ja se on jotenkin, mä koen, että se on yllättävän vaikea kysymys meillä. Ja mä oon tietysti niin kuin miettinyt myös paljon sitä, että minkä takia se on niin vaikeaa. Ja mun oma teoria on se, että mä koen, että se yhteiskunta, missä me eletään tällä hetkellä, niin se ei kannusta varsinaisesti sellaiseen niin kuin itsenäiseen tai kriittiseen ajatteluun, että me niin kuin syntymästä asti ollaan laitoksissa. Me synnäriltä saakka meidät heitetään neuvolaan, missä meille kerrotaan tai meidän vanhemmille kerrotaan, miten meidän kuuluu elää, mikä on niin kuin tavallaan se hyvän elämän ja hyvän kansalaisen ja hyvän yksilön määritelmä. Meillä on siellä ne käyrät, ja kun me ollaan siellä 0 käyrällä, me ollaan just niin keskivertoja kuin vaan voi olla, niin sitten on hyvä, sitten on kaikki hyvin. Mutta sitten kun joku poikkeaakin sieltä käyrältä, niin se onkin hämmentävää ja siinä on jotain niin kuin väärin ja vikaa. Ja ehkä tietyllä tavalla, ja mä ymmärrän, että totta kai yhteiskunta pyörii tietyin lainalaisuuksiin, ja jos me kaikki oltaisiin tosi voimakastahtoisia yksilöitä ja oman tien kulkijoita, niin en tiedä minkälainen järjestys täällä voisi olla, ja minkälaisia poliittisia päätöksiä pystyttäisiin tekemään, tai miten kaikki toimisi, mutta että mä jotenkin koen, että ehkä tietyllä tavalla se, että kun me kuljetaan laitoksesta toiseen, sieltä päiväkodista kouluun, ja sieltä niin kuin eteenpäin. Ja sitten me ollaan totuttu siihen, että aina oli se sitten neuvolan täti, opettaja tai työnantaja, niin aina joku kertoo meille, että mitä meidän kuuluu tehdä ja miten meidän kuuluu tehdä ja miten meidän päivien kuuluu järjestyä. Ja loppujen lopuksi meiltä aika harvoin kysytään, että mitä sä oikeasti haluat tai mitä sä oikeasti, miten sä koet tämän asian. Että jotenkin se on aika, vaikka koululaitoskin varmasti kehittyy koko ajan, mutta kyllä mä koen, että se vastavuoroisuus on loppujen lopuksi kuitenkin niin kuin
aika pientä. Siis silleen, että me oikeasti voitaisiin tukea vaikka niin kuin lasten yksilöllisyyttä ja niin kuin aidolla tavalla. Mun teoria on, että tavallaan että se niin kuin juontaa juurensa siihen, että meitä ei tueta siihen niin kuin itsenäiseen ajatteluun eikä myöskään välttämättä niin kuin liioin siihen, että niin kuin tutkimaan itseämme, tekemään sitä niin kuin työtä itsemme kanssa ja niin kuin oikeastaan tutustumaan itseemme. Mulla tulee mieleen tämmöinen, että aikoinaan, kun siis mie itse rupesin 16-vuotiaana valokuvausyrittäjäksi. Ja silloin kun me aloin sitä omaa polkua menemään, niin muistan tämmöisen lauseen sieltä, että oo vaan oma itsesi, ja sit kun oot, niin älä oo ihan noin paljon oma itsesi. Joo, toi on. Mutta sitten tässä tullaan sitten aikuisiällähän, niin meitähän estää paljon niin kuin hylätyksi tulemisen pelko. Se näkyy vaikka myynnissä sillä tavalla, että siellä pelkäät sitä, että jos joku sanoo ei, sulle tulee niin kuin häpeän tunne siitä. Että ehkä myöskin se, että on paljon helpompi olla siellä normaaliakamaan keskellä, koska sieltä saat sen niin kuin työpaikan, tettityöhommat ja sitten viran. Mutta tämä on itse asiassa mennytkin vähän, niin kuin, varsinkin tässä taloustilanteessa, vähän rikki. Jep. Ja toi itse asiassa muuten niin kuin erittäin hyvä pointti ja nosto toi hylätyksi tulemisen pelko. Ja jotenkin, koska mulla tulee siitä myös mieleen niin kuin se tavallaan, että säkin yrittäjänä tiedät sen silloin jo 16-vuotiaana, mikä on ihan huikeaa, että sä oot silloin jo lähtenyt niin kuin tälle tielle. Niin tavallaan sehän on hirveän epämukavaa. Et me esimerkiksi just yrittäjinä joudutaan ihan jatkuvasti olemaan siinä hylätyksi tulemisen niin kuin pelossa niin kuin symbolisesti. Ja me jatkuvasti tavallaan joudutaan olemaan myös siinä niin kuin epämukavuusalueella. Et sehän tietyllä tavalla, kun meillä on tämä yhteiskunnan antama narratiivi siitä, että mikä mullakin oli tosi pitkään, minkä mukaan, mitä mäkin elin tosi pitkään, että koulut ja kouluissakaan mulla ei ollut edes muuta niin kuin, mä en tiennyt mistään muusta kuin, että lukioon ja sitten yliopistoon ja että se oli ihan automaattisesti, että mä en tiennyt, että voisi niin kuin tehdä toisin oikeastaan ja sitten palkkatyöhön ja sitten kun sä saat sen vakiduunin, niin sitten on hyvä ja sitten ne lapset ja se farmari Volvo ja siis nämä, niin sehän on tietyllä tavalla hirvittävän turvallista, kun sulla on jo se narratiivi, sulla on jo se tarina, sä tiedät mitä tapahtuu. Mutta sitten kun sä lähdet vaikka yrittäjäksi, sä et tiedä tuleeko kukaan sun asiakkaaksi, sä et tiedä yhtään, että mitä niinku tavallaan periaatteessa huominen tuo tullessaan. Ja sä et jatkuvasti siinä epämukavuusalueella. Niin mä ymmärrän sen, minkä takia voi tuntua paljon turvallisemmalta kulkea sitä niin kun tuttua semmoista konservatiivista tarinaa, olla ehkä kysymättä koskaan sitä, että mitä mä oikeasti haluan, koska sit sä tavallaan sä aina tiedät sen seuraavan askeleen, vaikka ei elämästä tiedä, koska elämä saattaa niin kuin tehdä yllätyksiä sillä tutullakin, niin kuin tutussakin tarinassa. Siinä on ehkä just myös paljon niin kuin noita psykologisia tasoja ja just sitä epävarmuutta ja pelkoa ja kaikkea tätä. Miten sitten, jos mietitään sitä, että me ollaan vähän niin kuin, ikään kuin jumissa sit, kun pitäisi tehdä niin kuin päätöksiä, niin onko sulla niin kuin omassa elämässä semmoisia niin kuin käännekohtia, miten ikään kuin jos olet täysin neuvoton ja ikään kuin tietää vähän niin kuin otetaan vaikka esimerkkinä tämä, että suomalaiset napsunalta puolet on niin kuin ylipainoisia. Eihän se kyse ole siitä, etteikö meillä olisi tarpeeksi tietoa, että niin kuin hei kansi muuten liikkua. Mikä meitä niin kuin sit estää lähtemättä sille omalle polulle ja löytää ikään kuin se oma tapa tehdä? Ja miten siitä päästä pois? Hyvä kysymys. No mä ehkä koen, että tavallaan ensimmäinen askel olisi niin kuin se pysähtyminen. Ja mä itse jotenkin koen, että ja siis sen niin kuin Instagramin doomscrollauksen sillään sulkeminen, koska ne vastaukset ei oikeasti löydy sieltä. Tavallaan jotenkin se, että oikeasti niin kuin pysähtyisi itsensä äärelle. Ja joskus voi olla niin, että elämä pakottaa meidät siihen niin kuin erinäisin tapahtumin. Toisinaan ei. Toisinaan meidän täytyy vaan jotenkin, tai no sanotaan niin, mä uskon vahvasti siihen, että jollei me itse tajuta pysähtyä ajoissa, niin elämä pakottaa meidät siihen. Mutta mun mielestä se vaatii niin kuin jotenkin sen itsensä kohtaamista. Ja ennen kaikkea myös sellaisesta niin kuin uhrinarratiivista luopumista. Että mä itse tiedän tosi vahvasti sen, että jotenkin niin kuin mä muistan, että mä oon itsekin ajatellut monissa asioissa siinä vaikka, niin kuin, että jos ei ole silloin kun oli vielä palkkatöissä ja uralla ei edennyt siihen tahtiin, kuin olisi toivonut tai niin kuin ei saanut jotain duunia, minkä olisi halunnut, niin jotenkin aina niin kuin
operoi helposti sellaisesta, niin kuin, että kun mulle ei tarjottu tätä mahdollisuutta ja tavallaan ikään kuin sellaisesta niin kuin positiosta käsin, että mulle tapahtuu asioita. Mutta sitten kun sen niin kuin kääntää ikään kuin niin, että itse asiassa ne kaikki asiat tapahtuu mua varten ja mä oon toimija, että mä en ole mikään niin kuin toimeton objekti, jolle tapahtuu asioita silleen, että elämä vetää turpaa ja mä vaan otan niitä vastaan, vaan se juttu on just siinä, että jos mulle ei avata niitä ovia, niin mä avaan ne ovet itse. Ja kun mulle itselle on tapahtunut tämä, varmaan ehkä puhutaan vielä myöhemminkin siitä, että mitä tapahtui, mutta kun mulla on itsellä tapahtunut päässä se niinku switch jotenkin siihen, että hei, että ei mun tarvii odottaa, että mulle avataan ne ovet, että mä voin itse avata ne, niin sitten on tavallaan asiat alkanut muuttua. Mutta palatakseni oikeastaan tuohon, mitä me puhuttiin äsken, niin muutos vaatii aina epämukavuutta. Ja se on myös, ja myös siis se itsensä tunteminen ja se työskentely itsensä kanssa, sehän on ihan hiton epämukavaa. Ja moni meistä ei halua koskaan olla sillä epämukavuusalueella. Mä en tarkoita, että sillä pitäisi elää, koska sekään ei ole hyväksi meidän hermostolle, että me ollaan jatkuvasti jotenkin silleen niin kuin haastamassa itseämme. Mutta mä koen, että semmoinen terve vaihtelu jotenkin sillä epämukavuusalueella ja mukavuusalueella, se, että me haastetaan itseämme, niin se on niin kuin tavallaan se avain siihen, että me voidaan myös kehittyä ja muuttaa sellaisia niin kuin vahingollisia toimintatapoja, mitä meillä on. Tavallaan se niin kuin uhrinarratiivista luopuminen, itsensä kohtaaminen ja epämukavuusalueelle rohkeneminen, niin ne on mun mielestä sellaiset niin kuin tosi isot avaimet siihen, että muutosta voi tapahtua. Joo, ja sitten toinen juttu, tämä nyt tulee tällainen niin kuin omasta kokemuksesta, että niin kuin, vailla semmoista niin kuin hippikaikua sen kummempaa, mutta kyllä niin kuin kroppa aika hyvin niin kuin kertoo sulle sen, että jos joku on oikein ja joku ei, että tuossa niin sanotaan, että jos sun pitää niin kuin ottaa niin kuin jatkuvasti melatoniinia saadaksesi unta, tai sitten sun pitää tehdä niin kuin ahdistuskohtaisia paniikkikohtauksia, tai sitten sun pitää niin kuin syvähengittää itsesi uneen, niin se kyllä se niin kuin voisi ajatella, että ne on aina, tässä muistelen itse, minkälaista se on, että tämä ei varmaan niin kuin ole keskimäärin se tapa, millä niin kuin yleensä ihminen nukahtaa. Että tai vaikka itsellä oli se, että niin kun sitä kovaa, kun hermosto oli kuormittunut työstä, niin sitten minä vielä treenasin niin 13 tuntia viikossa ultrajuoksua, niin aivan tukossa. Ja sitten se vielä, kuinka tyhmä sitä voi olla, että minä syytin mun omaa esimiestä siitä, että hän oli aiheuttanut mulle. Niin sitten jälkeenpäin minä olen todennut, että kuka oli se, kuka suostui siihen? No minä. Kuka oli se, kuka lähti lenkille? Minä. Että missä määrin se pönäri oli sen esimiehen aiheuttama? Jep. Mutta tässä kesti 5 vuotta tajuta se. Tämä oli itse asiassa, se tapahtui livenä yhdessä podcastissa, niin se oli kyllä niin vielä, se oli yksi sellainen lääkäri, Amari Ali, enkelisijoittaja, kuka sitten niin kuin, se oli niin mielenkiintoinen tajuta itse, että se on just näin. Mutta sun tarinasta se on tosi kiehtova, että siis sä oot ollut hyvässä duunissa, sulla on ollut hyvä palkka, ok palkka, asuntolaina, lapsi, kaikki niin kuin näennäisesti kunnossa, mutta sitten miten voi ihminen olla niin hurja, että se sitten kuitenkin laittaa ja Y-tunnuksen pystyy ja alkaa tekemään tuommoista, että mitä siinä niinku, mitä silloin niinku tapahtuu? Mitkä kaikki diagnoosit mulla on? mä mieluummin olen ottamatta niitä vastaan. Joo, siis se hetki tavallaan ennen kun mä oon lähtenyt yrittäjäksi, niin tosiaan siis, no oikeastaan silleen niin kuin voi palata melkeinpä mun ihan siis silleen työuran alkuun siinä mielessä, että kyllä mulla niin kuin aina, että vaikka ehdin niin kuin vuosia olla myös niin kuin palkkatöissä, niin mulla on aina tavallaan ollut, ja hyvin siis niin kuin erilaisissakin palkkatöissä, niin se mikä tavallaan on niin kuin ollut sellainen kokemus aina on ollut se, että on ollut sellainen niin kuin ihmeellinen tunne siitä, vähän kuin kivikengässä. Mä oon ollut aina sellainen niin kuin vähän suorittajaluonne ja jotenkin niin kuin perfektionisti ja yrittänyt tehdä asiat aina tosi hyvin. Että mä voisin sanoa, että on ollut niin kuin varmasti hyvä työntekijä niin kuin jokaisessa työpaikassa, mutta kuitenkin jo samaan aikaan ollut niin kuin aina semmoinen vähän niin kuin kivikengässä ja jotenkin sellainen niin kuin fiilis, että vitsi, että mulla on vähän semmoinen... Siis organisaatiossa? Organisaatiossa, joo. On ollut siis sellainen fiilis, että mä voisin tehdä asiat paremmin. Et jos mä saisin päättää, niin me tehtäisiin vähän eri tavalla. Ja sitten on ollut paljon myös, niin kun, myös sitten ehkä viimeisinä vuosina just tavallaan vielä sit tuli sitä, että mä olin siis viimeisessä niin kun palkkatyöroolissa, niin olin niin kun keskijohdossa SEO-managerina, mulla oli siinä 2 tiimiä
jota mä vedin. Ja jotenkin niin kuin siis sellainen, että kun keskijohdossa, niin sä et kuitenkaan niin kuin päätä isoista linjoista, vaan siihen kuuluu paljon tavallaan niin kuin ylemmän tahon linjausten jalkauttamista. Ja siellä tietysti niin kuin jonkun verran, sitä ajattelua just, että tekisin asiat ehkä vähän toisella tavalla. Ja myös ehkä tietynlaisia arvoristiriitoja, mitkä sitten tavallaan aiheuttaa itselle, niin kun, koska mä jotenkin olen aika arvolähtöinen ihminen niin kun kaikissa osissa mun elämää, niin myös niin kun semmoista sisäistä ristiriidan tunnetta. Nämä on niin kun tavallaan ollut palkkatöissä aina sellaisia, mutta sitten ennen vuonna 2017, kun mä irtisanouduin ja lähdin yrittäjäksi, niin siinä oli aika siis niin kuin intensiiviset vuodet alla, että mulla oli niin kuin siinä, oli ollut paljon kuolemaa lähipiirissä, tosi pysäyttäviä niin kuin luopumisia. Ja sitten oli yksi hyvin suuri syntymä, mun esikoisen syntymä, joka oli siis sellainen niin kuin tapahtuma, joka niin kuin räjäytti mun maailman ja rakensi sen uudelleen. Ja jotenkin tavallaan siis vaan se rakkauden intensiteetti, mitä ei ollut koskaan elämässään kokenut, niin se niin kuin, musta tuntuu, että mä synnyin siinä niin kuin itse myös uudelleen niin kuin hyvin vahvasti. Ja jotenkin se kirkasti siis toi niin kuin elämän nämä niin kuin kuolema ja syntymä. Ja kaikki se tavallaan, mitä elämään kuului silloin niinä vuosina myös paljon kaikkea muuta aika raskasta. Mutta ne niinku tavallaan kirkasti tosi vahvasti sen, mikä oikeasti on tärkeää. Ja ne kirkasti myös sen, että mä ymmärsin, että meille kenellekään ei ole annettu huomista. Et jotenkin siihen perinteiseen narratiiviin kuuluu semmoinen niinku naivi uskomus siitä, että me ehditään ne kaikki farmarivolvut ja lapset ja eläkepäivät. Ja siihen kuuluu se, että eläkkeellä sitten ja sitten kun... Mutta ei kukaan luvannut meille, ei meillä ole kenelläkään sopimusta siitä, että me saadaan elää niin kuin yli 80-siksi tai 90-siksi, mitä ikinä me ajatellaankaan. Ja mäkin olin tosi pitkään niin kuin siihen asti elänyt sellaista niin kuin sitten kun elämää, että joo, että sitten kun, niin kuin, mä oon riittävän niin kuin, sitä ja tätä, niin sitten voidaan tätä ja olisipa kiva matkustaa sinne ja tänne. Ja mulla on Italia on ollut mulle maana sellainen niin kuin toinen henkinen kotimaa aina, ja mä oon haaveillut tosi pitkään sinne muutosta, ja sekin on ollut sellainen, niin kuin, että sitten kun, ja aina on huono tilanne, ainahan meillä elämässä ei meillä koskaan hyvä tilanne, niin kuin, että nyt on täydellinen tilanne niin kuin tehdä joku hyppäys jonnekin, mutta tavallaan niin kuin tämä kontekstina, nämä vuodet kontekstina, niin ne niin kuin ikään kuin, musta tuntuu, että se kaikki alkoi, siis se tietoisuus jotenkin niin kuin elämän rajallisuudesta ja siitä, mikä on tärkeää, ja sitten kun mulla oli se lapsi siinä, joka niin kuin oli singahtanut niin kuin mun elämän keskipisteeksi. Ja sitten kun mä ymmärsin sen myös niin kuin, ihan siis tavallaan, että ne oli tämmöisiä tosi arkisia tilanteita. Mä oon tätä esimerkkiä käyttänyt aikaisemminkin, mutta mun mielestä se on vaan niin konkreettinen, tämä on ihan tosi tilanne. Että mä oivalsin sen, että mä en halua kysyä lupaa keneltäkään siihen, että mä voin olla mun lapselle läsnä silloin, kun mun lapsi tarvitsee mua. Mä en halua, että se on niin kuin mun perheen ulkopuolinen asia. Mä en halua, että mä joudun kysymään, että jos mun lapselle on merkityksellistä, että se saa istua mun sylissä, kun me mennään vaikka lääkäriin käymään, niin mä en halua kysyä keneltäkään ulkopuoliselta ihmiseltä lupaa siihen, että saanko mä olla mun lapselle läsnä. Että se jotenkin se, niin kuin tämä pieni ihminen, joka oli yhtäkkiä siellä mun koko elämän keskiössä, niin se vielä jotenkin niin kuin oli sellainen niin kuin viimeinen niitti sille, että tämä ei ole se tapa, millä mä niin kuin haluan elää. Ja tämä kaikki tavallaan niin kuin sit johti siihen, että mä lähdin yrittäjäksi. Me muutettiin 2-3 kuukauden päästä siitä Italiaan perheen kanssa, huolimatta siitä, että oli se asuntolaina, oli pieni vauva, ei ollut turvaverkkoja Italiassa, oli hyvä vakituinen palkkatyö, mutta mä koin, että jotenkin mulla ei ollut enää vaihtoehtoa. Että mä jotenkin koen, että se kaikki oli niin asettanut mut selkäseinää vasten, että mulla ei ollut enää mitään muuta vaihtoehtoa. Kiitos kun jaoit. Ihan mieletön siis tarina ja siis tällainen niin kuin itse isänä, niin kyllähän se niin kuin, mun oma isä tuppaa sanoa sitä, että mikään menestys niin kuin työelämässä ei korvaa sitä ikään kuin sun poissaoloa sun lasten läsnäolosta. Että sä voit niin kuin kouluttaa vanhemmuudessa niin kuin olla joku kasvatusvalmentaja, mutta sä voit olla vanhempana sun omien lasten mielestä ihan paska, jos et siihen niin kuin anna sitä aikaa. Ja
Tämä on mielenkiintoista nyt, kun sanoit ton ikään kuin sen tilanteen. Minä itse siis silloin, oman äitini silloin, kun minä ollut 15, niin se kuoli syöpään. Ja minä olen itse 15-vuotiaana kokenut tuon samaa kuin siihen. Siis kun se sun primääriturva lähtee pois, niin silloin ikään kuin tietoisuus siitä, että kukaan ei ota sua vastaan. Niin sitten ikään kuin, minä muistan siis semmoisen tilanteen, että jos mulla on joku merkitys tässä elämässä, niin sitten minä lyön kaikkini. Koska mikä järki tässä on elää puoli. Niin kuin. Niinpä. Ja jälkeenpäinhän sen niin kuin merkityksen on tajunnut, mutta siinä hetkessä se oli vaan silleen, että no ainut, että musta piti tulla lääkäri, koska mun isä on neurologi, tai sitten opettaja. Niin sitten se on niin tietoinen päätös, että sitten sä teet niin kuin lukion 1-2 luokalla sen päätöksen, että hei, että minä lopetan pitkät matikat ja fysiikat, että se on isosta perheestä, että 11 ylioppilaslakki tulee Kuopukselta pianon päälle, mutta minä teen elämässäni mitä haluaa. Ja sitten alkoi tinkat, saako laittaa yrityksen pystyyn ja lopulta sitten kiitos sisälle, että se onnistui, mutta niin kun, kyllähän se niin kun yrittäjät on vähän semmoista niin omaa rotuunsa tietyllä tapaa, että se varmaan elämässä niin helpommallakin voisi päästä. Mutta sitten ehkä se on myöskin se elämän suola, että kun siihen meet sitä kohti, mikä tuntuu niin oikealta, niin silloin se niin on ihan mahtavaa. Siis se tarkoitus, tuo oli vaan, niin me yhtäkkiä niin näen sen hetken niin kirkkaana, siis silloin kun tuo keissi on tapahtunut, siitä on aika kauan aikaakin, kohta parikymmentä vuotta, niin. Mutta semmoista, joo. Mites se kuvasit silloin, kun me juteltiin, meillä on aina tämmöinen niin alkuporinat niin podcastiin liittyen, ja se pystyt niin sanallistamaan sen hetken ikään kuin semmoinen, että on niin toukokuu alku 2017 ja istut toimistossa ja ikkunasta tippuu lunta ja nämä on sun sanat, että ei voi olla mahdollista. Kerro vähän tuosta hetkestä, että jotakin sulle ikään kuin kerroit, että paljon oli tapahtunut sitä, mutta sinä muistat tommosenkin hetken. Joo, niin, joo. Kerro vähän siitä. Joo, se on hauska. Mulla on siis kuva siitä hetkestä. Mä oon nyt yhdessä mun just webinaarissa näytinkin sitä kuvaa vielä. Se tosiaan oli siis toukokuun alkupäiviä ja mä istuin siellä toimistolla ja siellä alkoi siis kuitenkin etelässä sijaitsevassa toimistossa ja kun mä katsoin ulos ja mä näin, että siellä alkoi sataa sellaista niin kuin lumiräntää, kun mä olin jotenkin, varsinkin silloin mä olin niin kuin todella riippuvainen jotenkin siitä valosta ja keväästä ja kesästä ja mä vihasin Suomen talvea ja niin kuin kaikkea sitä ja sitten tietysti niin kuin toukokuussa sä oot jo aika silleen kevätfiiliksissä ja odotat, että koska tulee ne ekat helteet. Ja sitten mä katson ulos ja siellä sataa lunta. Ja silloin tietysti niin kun mulla oli vasta vielä just haaveena se, että pääsisi sinne Italiaan ja voisi elää jossain muualla kuin Suomessa ja näin. Ja mä muistan jotenkin sen, että siis se pettymys ja se oli niin just tavallaan niin kuin symbolinen. Että eihän se, kyllä me Suomessa ollaan totuttu siihen, että toukokuussa ja sinä varsinkin siellä pohjoisessa. Sä oot varmasti tottunut siihen, että lunta tulee niin kuin melkein. Täällä kelkkaillaan toukokuussa ihan täysillä, tiedätkö? Joo. Mutta et jotenkin siis se niin kuin tavallaan se, ehkä just, että jälleen kerran se, että on niin kuin odottanut ja sitten se lumi tulee. Ja sillä oli jotenkin kauhean niin kuin symbolinen merkitys. Ja se tavallaan niin kuin toi ehkä tietyllä tavalla tosi kourin tuntuvasti mulle esille sen, että nämä asiat niin kuin, ja silloin taas tavallaan se eka reaktio on se, että mä oon uhri. Mä olen tämän niin kuin hirvittävän suomalaisen ilmaston uhri. Ja jotenkin siis silleen, että jotenkin se, että nämä asiat niin kuin tapahtuu ja kukaan muu ei pysty niin kuin muuttaa sitä sun ympäristöä muuta kuin sä itse. Että Suomen ilmasto on mitä se on ja jos sä et pysty olemaan täällä, niin tee sille jotain. Ja siis se oli tavallaan ehkä tietyllä tavalla, niin kuin, että siinä hetkessä tuli sellainen, että se oli niin kuin, koska siinä alkoi olla sellaisia niin kuin just viimeisiä hetkiä. Että niin kuin jotenkin ennen sitä irtisanoutumista, että niin kuin, että sitten siinä tuli sellainen, että tämä on niin kuin yksi tällainen niin kuin viimeinen hetki. Ja just jotenkin se ajatus, että tämä ei voi olla mahdollista. Ja jotenkin myös se oivallus, että tämä tulee tapahtua joka vuosi, ellei se tee tälle jotain. Ja ne on ollut niin kuin sellaisia merkittäviä hetkiä just. Tämä yhtenä niistä, jotka sitten on ollut niitä viimeisiä niittejä ikään kuin siihen, että
nyt tai ei koskaan. Että nyt mä teen tämän. Nyt mä irtisanoudun. Emme varmaan ihan suoraan siitä marssinut tonne niin kuin juttelemaan esihenkilölle, mutta se oli viimeisiä siis sellaisia hetkiä. Mä muistan sen, niin kuin, että sitä ajattelin, että nyt täytyy tehdä jotain. Miten oliko sulla siis, silloin kun siellä irtisanouduit, niin oliko sulla niinku tietoisuus siitä, että se firma, niinku, siellä laitat firman pystyy, vai oliko se jo tiedossa, että se lähdet tekemään Joo, että mä olin niinku siinä varmaan vikan vuoden aikana niinku ennen sitä irtisanoutumista, niin mä olin hakenut muutamia duuneja ja mä olin aika siis niinku hyvissä duuneissa, siis kansainvälisiä duuneja muualta kuin Suomesta. Ja mä olin päässyt tosi niinku loppusuoralle niissä haastatteluissa ja karsiuduin niinku tosi niinku loppusuoralla, että siellä oli aika karvaitakin pettymyksiä ja oli niinku ehtinyt jo tavallaan suunnitella, että siistiä niin kuin saada tämä ja jutella just puolison kanssa, että jos mä saan tämän duunin, niin voidaanko lähteä ja näin. Ja mikä oli hienoa, siis silloin just tavallaan se SEO-taito silloinkin niin kuin mahdollisti sen, että pystyi hakemaan, että oli duuneja myös niin kuin kansainvälisesti, missä sitten niin kuin oli mahdollisuus niin kuin melkein saada ne. Mutta sekin tavallaan, siinäkin oli niin kuin näin jälkikäteen ajateltuna niin onnea onnettomuudessa, että koska mulla oli myös niin kuin mulla oli se hirvittävä drive tavallaan siihen vapauteen ja sitten myös sinne niin kuin pois Suomesta ja erityisesti sinne Italiaan. Mutta mä en vielä ehkä siinä vaiheessa, niin kuin mä olin alkanut tiedostaa, että yrittäjyys voisi olla sellainen työkalu niin kuin siihen vapauteen ja yrittäjyys voisi olla työkalu, millä niin kuin päästä sinne Italiaan. Ja me elettiin aikaa kuitenkin 2017, että silloin oli 1 etätyöpäivä viikossa tyyliin. Ja se kateus näitä ihmisiä, ketkä sai perjantai olla kotona. Joo, kyllä. Peset pyykkiä sillä, että voiko tulla työajalla pyöräyttää tiskit. Että... Joo, mutta silloin se oli niinku ihan mahdoton ajatus. Vaikka mä periaatteessa olisin ihan hyvin voinut niinku sitäkin, mitä mä tein silloin, niin periaatteessa olisi niinku hoitunut Italiasta käsin, mutta käytännössä niinku se ei niinku kuulunut siihen ajatusmaailmaan vielä silloin. Niin tavallaan, että silloin ihan aluksi yrittäjyys oli vain työkalu sille, että mä sain sen vapauden ja me päästiin perheen kanssa sinne Italiaan. Mutta siis sanotaan, että kului 2 kuukautta ja sitten mä tajusin, että apua, että tämä on se, mitä mun olisi pitänyt tehdä niin kuin lapsesta saakka. Et yrittäjyys on se, että se tavallaan, että siitä tuli niin kuin hyvin pian mulle se itseisarvo ja siis hyvin vahva identiteetti ja siis semmoinen niin kuin siis palanen, joka musta on ollut niin kuin hukassa työelämässä aina ja tavallaan se vastaus, että okei, nyt mä tajusin, mistä kaikki on johtunut se niin kuin epämääräinen tunne siitä, että mä tekisin asiat paremmin. No nyt mä saan tehdä asiat paremmin ja näyttää ja katsoa sitten, että mitä tulee. Joo, minä viime viikonloppuna katsoin semmoista yhtä videota semmoista kanalaista jäbästä, joka niinkö jotakin kansallispuistossa veti joku 500 kilsaa kajakilla. Ja minä niinkö muistan sen, että niinkö, silloin kun minä itse asuin Ruotsissa, niin mulla oli unelma, että minä voisin joskus asua Kanadassa. Koska se villiluonto siellä niin kiehtoo niin hulluna. Ja se oli niin aivan käsittämätön ajatus vuonna 2018, että, että sieltä otat läppäärin mukaan ja lähet sinne. Että se on tosi, että maailma on muuttunut tosi paljon tässä ja sitten samalla vähän siitä tässäkin podissa on kyse, että jos sulla on halu tehdä niitä asioita elämässä, niin sitten kyllä ne konstit siihen löytyy, mutta se vaatii sen rohkeuden tehdä sen. Ja tuohon yrittäjyyteen, niin sä sanoit sillä tavalla, että kun sä oot mennyt sen mukaan, mitä ihmiset on sulle aikaisemmin suositellut, niin se ei olekaan ollut välttämättä se, mikä olisi ollut paras sulle. Meissä on vähän samaa piirrettä, kun mä sanoin, että mulla on vähän samanlainen fiilis, että mä tämmöinen Antero-rokka, että mä voin tämän työ hoitaa, mutta mä hoidan sen mun, tiedätkö, niin mitä sä ajattelet tosta, että tuliko sulle jossakin semmoista, onko sulle sana auktoriteettiongelmainen, onko koskaan kuullut semmoista? Joo, kyllä, todella. Siis mä luulen, että toi on ehkä siis semmoinen niin kuin tietynlainen tosi vahva ristiriita, mikä on ollut mun elämässä tai mikä on määrittänyt hirvittävän pitkälle mun elämää. Siis siihen asti oikeastaan, kun mä lähdin yrittäjäksi. Että mä niin kuin yhtäältä oon aina ollut hyvin omapäinen ja mulla on aina ollut vähän niin kuin
omat jutut, mitä mä oon tehnyt, mitkä on ollut vähän niin kuin erilaisia mitä muilla. Ja oon kokenut ehkä siis tietyllä tavalla myös sellaista niin kuin, vaikka mä oon aina jotenkin, että on ollut paljon ystäviä ja ollut sellainen niin kuin hyvä ystäväpiiri ympärillä, niin samaan aikaan mä oon niin kuin tietynlaista ulkopuolisuuttakin ehkä kokenut aina. Ja mun on ollut niin kuin vaikea tavallaan mennä massan mukana ja niin kuin lähteä semmoiseen niin kuin massahulluuteen missään mukana, koska on ollut jotenkin siis sellainen niin kuin vahva tarve tehdä asiat omalla tavalla. Mutta sitten siellä on niin kuin kääntöpuolella se, että mä oon niin kauhean hyvin kasvatettu. Niin kuin, siis kiitokset äidille ja isälle, niin kuin, jos kuuntelette, mutta siis siinä mielessä niin kuin kasvatettu hyvin niin kuin noudattamaan sääntöjä ja niin kuin kunnioittamaan auktoriteetteja ja jotenkin niin kuin tätä kaikkea. Ja se on ehkä ollut siis semmoinen niin kuin aika suuri ristiriita mulle, että mä oon tietyllä tavalla tietyissä määrin kuitenkin sitten niin kuin just ehkä sinne yrittäjyyteen saakka niin kuin toteuttanut sitä hyvän elämää. Siis jotenkin sitä just ajatusta, että täytyy olla kouluttautunut ja niin kuin, ja mä muistan, kun mä sain siis just ensimmäisen vakityön, niin mun niin kuin lähipiiri oli silleen, että vitsi, miten niin kuin hienoa ja että vakiduunia, se on niin harvinaista nykyään saada sitä ja niin kuin vakityötä ja jotenkin ja musta tuntuu, että kaikki muut mun lähellä oli niin kuin paljon enemmän innoissaan siitä kuin mä. Et jotenkin mulle se alkoi ehkä tuntua enemmänkin vankilalta. Niin. Et mä en jotenkin, että vaikka tavallaan siellä on ollut sitä niin kuin hyvin yhtäältä niin kuin hyvinkin itsenäistä ajattelua, niin sitten siellä on niin kuin toisaalta myös ollut kuitenkin siis sellainen joku, että kyllä mun täytyy niin kuin elää sen niin kuin mallin mukaan, että mitä se on se hyvä elämä ja hyvä yksilö. Mutta tavallaan yrittäjyyden myötä se on niin kuin lähtenyt karisee kyllä, että kyllä mä niin kuin pyrin edelleen siis niin kuin kaikessa, siis edelleen niin kuin jokaisessa niin kuin isossa päätöksessä, mitä mä teen, niin mä aina niin kuin kysyn itseltäni, että onhan tämä mun niin kuin oma päätös, että eihän tähän vaikuta niin kuin se, että mitä mä ajattelen, että joku ajattelee tai mitä joku muu niin kuin haluaisi mun tekevän. Mutta joo, mä en enää edes muista, mikä se alkuperäinen. Se ulkopuolisuuden tunne on ihan sairaan mielenkiintoinen teema, koska minä olen itse sitä tuntenut ihan koko elämäni. Mulla on sellainen tunne, itse asiassa on hauska toi Italia, että minä niin koen, monet suomalaiset sanoo vaikka, anteeksi, ei suomalaiset, vaan ulkomaalaiset sanoo, että ne ei usko, että minä olen suomalainen. Että sä oot varmastikin Italiasta se niin kuin kotoisin. Mutta siis, osaatko sanottaa yhtään sitä ulkopuolisuuden tunnetta, mitä sä oot kokenut, kun sä oot ollut oma itsesi? Koska niinkö, minä osaan. Olisi hauska keskustella tuosta. Mä luulen, että mä oon helposti vähän liikaa jotenkin ihmisille. Liian näkyvä tai liian just niin kuin omanlainen tai liikaa sitä tai liikaa tätä. Ja myös se, niin kuin mun mielestä meidän keskustelu sun kanssa, mitä me ollaan aikaisemminkin keskusteltu ja nyt tässäkin, että mennään heti niin kuin sinne syvään päätyyn. Se on mä jotenkin, ja just se autenttisuus, että mä en niin kuin, että kun puhutaan sellaisesta niin kuin small talkista ja verkostoitumisesta, mä oon tosi jotenkin niin kuin, että aina heti, jos siinä tulee kalskahdus jotenkin siitä, että jotain pitäisi vaikka verkostoitua sen takia, että se niin kuin hyödyttää, niin se on niin kuin mulle sellainen no-no. Että jotenkin, että, ja mä ymmärrän, että se tietyllä tavalla voi ihmisillä olla vähän niin kuin liikaa jotenkin mennä sinne syvään päätyyn heti. Ja jotenkin niin kuin haluta myös kohdata, koska totta kai mä odotan myös, että kun mä kohtaan Olli sut niin kuin itse autenttisena, niin mä tietysti toivon kohtaavani myös niin kuin autenttisen Ollin. Ehkä joku siis semmoinen niin kuin intensiivisyys tai joku on tietyllä tavalla tuottanut sitä ulkopuolisuutta ja sitten ehkä myös näiden auktoriteettihahmojen kanssa on ollut myös sitä, että koska mä aina niin kuin, mä oon myös sellainen, että mä haluan tietää miksi. Niin kuin, mä en pysty hyväksymään niin kuin sitä, että joku asia on, oli kyse mun terveydestä, bisneksestä, mistä tahansa, niin mä en hyväksy sellaista vastausta, että no että se nyt vaan on, tai että se vaan niin kuin, että jos on vaikka terveydessä joku, niin että no sellaista vaan sattuu, mä haluan tietää minkä takia ja selvittää ne syyt. Niin sitten esimerkiksi just koulussa, niin kun on kyseenalaistanut ja kysynyt ja perännyt niitä syitä ja pyytänyt, että opettaja argumentoi, niin nekin on siis sellaista vähän just, että sä oot vähän vääränlainen, kun
kun sä oot sellainen. Tai jotenkin, niin kuin, sit se myös semmoinen niin kuin lauma-ajattelu ja sen niin kuin lauman mukana meneminen, niin mä en ole siinä ollut myöskään. Että se on niin kuin aiheuttanut tosi paljon mulla ulkopuolisuuden tunnetta. Että mä en ole kauhean hyvä sellaisessa, niin kuin, että mä muistan yliopistolla, niin kuin jotenkin kun olin aloittanut siellä ja monet niin kuin kurssitoverit meni niin kuin yhdessä, että mennään yhdessä lukea kirjastoa vaikka. No. Niin se on jostain syystä tällainen niin kuin kuriositeetti on jäänyt mun mieleen. Ja mä en ikinä niin kuin jotenkin, niin kuin, musta se tuntui tyhmältä. Siis niin kuin, eikä mitään, siis siinä ei ollut mitään tyhmää, että he meni yhdessä, mutta mä en vaan, niin kuin, jos mä luen vaikka johonkin tenttiin, niin miksi mun pitäisi mennä kenenkään kanssa niin kuin yhdessä ja sopia aina joku kellonaikaa, että me mennään yhdessä niin kuin lukemaan yksin. Tai jotenkin, tai muutenkaan, että mulla on aina ollut ehkä vähän semmoinen, niin kuin, että mä haluan tehdä tätä omalla tavalla ja mennä mun omien aikataulujen ja rajojen puitteissa. Ja se on ehkä semmoinen, mikä niin kuin on vahvistunut iän myötä vielä niin kuin vahvemmin niin kuin tämä kaikki. Tuo on ihan mielenkiintoista. Siis anteeksi, jos minä repesin, kun siis tuntuu, että niinku joku olisi vienyt niinku sanat mun suusta äsken, kun siis ei ole ihan niinku mitään lisättävää. Ja minä on niinku se ulkopuolisuuden tunne vielä ehkä se, että kun se on niinku liikaa ihmisille, niin meillä Robinsilla kannattaa ottaa Instagramiin on aivan loistava siis tämmöinen let them theory. Onko se kuullut sitä? Joo, kyllä, tiedän ja siis tänään niinku oli Instassa jaon sen niinku ajatuksen, että niinku että teet niin tai näin, niin se on lopulta aina väärinpäin jonkun mielestä. Mutta että miksi niinku sua kiinnostaisi kenenkään niinku ajatukset tai mielipiteet. Ja sitten esimerkiksi minä olen niinku supertarkka omasta ajankäytöstäni. Yrittäjänä se on pakko olla, mutta sitten minä voin niinku tuntikaupalla jutella siis elämästä silloin, kun minä heitän niinku työroolin poissa. Ja se ulkopuolisuuden tunne, niin musta niinku yksi siisteimpiä asioita elämässä on jakaa niinku sisäistä maailmaa, koska ihmiset on niin lukossa. Ja sitten se, että niinku, miten, et se voi niinku saada sitä rohkeutta, jos et siellä lopulta niinku uskalla jakaa. Ja sitten niinku, mikä on pahin asia, mitä tässä voi tapahtua, että me jaan itsestäni. Ja joku ei leiki mun kanssa. No, me ei nyt olla päiväkodissa enää. Ja sitten I don't give a fuck. Että mua ei niinku voisi vähempää kiinnostaa sun mielipide musta, koska aluksikin se ei ole mun vaikutusvallassa, ja toinen asia on se, että siihen sun muodostuvaan mielipiteeseen vaikuttaa sun kasvatuskokemusmaailmat sekä tulkinta musta. Ja siis siinä on niin helpompi on sanoa, niin kuin se meidän Robin sanoi sen, että niin kuin let them. Mutta sitten, kun tässä niin kuin aikuisuuden kynnyksellä, kun löytää niin kuin ihmisiä, kenen kanssa ei pystyt porissa, niin kuin mekään ei sun kanssa tunneta, mutta me koen, että meillä ikään kuin ollaan samalla aaltopyörällä teeman suhteen, niin musta tämä on niin kuin siistiä, koska sitten siihen ne kivut ja kaikki, mitä siihen niin kuin omaksi itseksi kasvamiseen liittyy, niin ne on aika niin kuin samansorttisia. Kyllä. Kyllä. Ja toi on siis, ja mä niin kuin jotenkin koen, että toi itse asiassa just se niin kuin hirvittävä, halvaannuttava pelko siitä, että mitä muut ajattelee, niin kuin estää niin hienojen tarinoiden syntymistä ja niin kuin suurten lahjojen niin kuin maailmalle jakamista valitettavasti. Meilläkin on siis, tämä on just, ja kyllä mä edelleen, musta tuntuu, että mä itsekin edelleen välillä, niin kun mä jaan jotain sisältöä someen, niin mulla on mielessä ne jotkut tyypit. Meillä kaikilla varmasti on just ne jotkut tietyt tyypit, niin kuin tämmöisissä tilanteissa, joita saattaa joskus miettiä, että no niin, että ne varmaan pyörittelee silmiään, niin kun mä jaan jotain tällaista. Ja kyllä siis, että jokainen yrittäjä jotenkin on, mä veikkaan, että suurin osa yrittäjistä on myös niin kuin jotenkin kokenut sen ristiriidan, että jos on siirtynyt palkkatöistä yrittäjäksi, niin se yrittäjyys on niin erilaista, kun sä kuitenkin lähtökohtaisesti usein, varsinkin alussa, olet itse vastuussa niin kuin myynnistä ja markkinoinnista ja kaikesta. Sulla on ne kaikki hatut päässä. Ja sitten ne palkkatyökollegat, jotka ei välttämättä elämässä koskaan tehnyt myyntiä tai joutunut markkinoimaan omia palveluita tai osaamisia, niin tämä on siis semmoinen, mä puhun meillä on siis, mä niin kuin töidenkin puolesta just työskentelen monien niin kuin, yrittäjien kanssa, jotka niin kuin just lähtee tekemään sitä omaa markkinointia. Monet just sanoo sitä, että että sitten ne vanhat kollegat niin kuin ihmettelee, että mitä toikin niin kuin alkoi tuolla somessa nyt jotenkin puhumaan itsestään ja onpa noloa. Ja sitten kaikilla, tai siis tosi monilla on niin kuin pelkoi siitä, että just ne niin kuin
henkilöt, jotka ei ole yrittäjiä, ei tiedä, mitä se vaatii. Ja jotenkin niin kuin, jonkun mielestä se voi olla siis niin että vitsi mikä spede, niin kuin tiedätkö, että tuolla se niin kuin tekee jotain tollaisia reelsejä itsestä, että mitä narsistista ja mitä niin kuin spedeilyy. Ilman niin kuin sitä ymmärrystä, että se on osa sitä, se on osa monen yrityksen markkinointia, koska niin se menee monessa liiketoiminnassa, että se sosiaalinen media esimerkiksi on yksi hyvin vahva niin kuin markkinoinnin kanava, mutta et sit sitä ei ymmärretä niin kuin markkinointina ja moni saattaa halvaantua jotenkin siihen, että mä kehtaa, niin kuin, että mitä ne ajattelee. Joo, ja sitten toi, mikä ajattelin, että joku ajatus oli, mikä piti tuohon lisätä, mitä sanoit äsken, että yksi, niin kuin, mikä saa meidät, miksi se on niin kuin, tosi... Mietipä sitä, että joku ihminen lähtee kritisoimaan vaikka sun tai mun Insta-reelsejä. Ja sitten sen mielestä, totta kai, koska me ihmiset toimitaan omasta mielestämme järkevästi, niin se on tosi järkevää toimintaa. Heidän mielestä kritisoida jonkun Insta-reelsia. Okei, meidän mielestä, tai ainakaan mun mielestä se ei vie niin sitä tyyppiä mitenkään eteenpäin, mutta se on tosi inhimillistä tuntea sieltä, tiedätkö, niin sen aidan toiselta puolen kateutta mua tai sua kohtaan. Joku sanoo mulle, siis miekin esimerkiksi kuulen, jos Rasakolla on nyt 22 työntekijää ja me ollaan niin kuin kasvettu, että joo, että mä olen aina tiennyt, että te tulette onnistumaan. Mä sanon suoraan, että älä niin kuin tuo jauhaa mulle tuommoista paskaa. Että minä itsekään uskonut siihen alussa. Ja sitten tuli niinku se, että älä yritä niinku hyvä signaloida mulle sillä tavalla, että niinku nostattaa omia niinku pisteitä. Että niinku tämä on tehty ihan helkatin raalla työllä se juttu. Ja sitten tämä ajatus on tullut itsellä niinku viikko sitten, että koska tämä yrittäjyys on oikeasti todella haastavaa. Ja sitten sulla on joku työsuojelulaki ja sitten sulla pitää merimiestyölökiä, mitä sovelletaan etätyöhön ja diipadaapa soveltaa, niin kyllä se on niin kuin, ja minä olen tajunnut sen takia, että joka tämän myllyn jaksaa, sen takia se sana rotu on musta hyvä. Puhutaan lyhyesti SEO-akatemiasta. Siis mitä eettinen SEO on? Eettinen hakukoneoptimointi. Mitä se niin kuin on? Joo, no mä itse käsitän sen niin kuin hyvin laaja-alaisesti. Eli tosiaan kun SEO-akatemialla meillä on meidän lippulaivaohjelma, Growth It SEO-ohjelma on siis tällainen koulutusohjelma, missä meidän asiakas oppii tekemään hakukoneoptimointia kokonaisvaltaisesti ja myös tuotteistaa sen niin kuin omaksi palveluksekseen oman yrityksensä tarjontaa ja saa myös siihen niin kuin markkinointia ja myyntiin siitä niin kuin meiltä tukea ja strategioita. Ja tämä on tavallaan siis semmoinen niin kuin mulle, kun on toiminut niin kuin tällä alalla ja tehnyt hakukoneoptimointia tosiaan jo niin kuin suurin piirtein sen 15 vuoden ajan, niin hyvin niin kuin sydämen aihe ja tavallaan siis niin kuin missio tehdä tätä meidän alaa eettisemmäksi. Ja se tarkoittaa siis käytännössä sitä, että hakukoneoptimoinnilla on aika siis semmoiset niin kuin, miten sanon, synkät juuret. Eli meidän alalla, koska se ei ole millään tavalla niin kuin reguloitua se meidän niin kuin tekeminen, mutta se on myös niin kuin hirvittävän mystifioitua ja osittain varmaan se johtuu siitä, että hakukoneoptimointi on aika sellaista niin kuin moninaista tekemistä, että kun me katsotaan sivustossa niin kuin sisältöjä, laatua, käytettävyyttä, mutta sitten niin kuin toisaalta myös niin kuin sitä teknistä toimivuutta ja sitten meillä on kokonaan niin kuin sivuston ulkopuolinen hakukoneoptimointi, niin sanottu offsite SEO, mikä tarkoittaa sitten taas sitä auktoriteetin kasvattamista niin kuin eri metodein, mihin voi kytkeytyä vaikka PR ja viestinnänkin toimet. Ja niin kuin, että se on tosi tavallaan sellaista niin kuin monialaista tekemistä ja sen takia ehkä niin kuin, sitä voi olla ensi kuulemalta niin kuin vaikea ymmärtää sitä kokonaisuutta, että mitä kaikkea se pitää sisällään. No, mutta joka tapauksessa niin kuin, perinteisessä mielessä meidän alalla on aika paljon niin kuin toimijoita, jotka on niin kuin toteuttaa tällaisia niin sanottuja black hat-metodeja siinä omassa työssään, mikä tarkoittaa sitä, että pyritään niin kuin huijaamaan ikään kuin Googlea erinäisillä toimenpiteillä. Et joskus 15 vuotta sitten se oli sitä, että kirjoitettiin jotain tiettyä avainsanaa niin kuin taustan värisellä fontilla ihan hirvittävän monta kertaa niin kuin sinne jonnekin sivuille, ja ne voi olla niin kuin erilaisia metodeita, voi olla tämmöisiä niin kuin linkkifarmi-linkkejä ja ties mitä. Niitä en rupea antaa vinkkejä niihin, eikä ne nykyään niin kuin toimikaan tällaiset temput. Mutta meillä on tietyllä tavalla siis sellaista niin kuin perinnettä siellä ihan niin kuin tavallaan siinä niin kuin itse tekemisen puolella. Mutta sitten toisaalta myös valitettavasti meidän alalla niin kuin myydään hakukoneoptimointia epäeettisesti. Eli sitä myydään, että koska kyseessä on tosiaan tämmöinen aika niin kuin moninainen ja kokonaisvaltainen
niin kuin ala ja tekemisen tapa, niin meidän alalla toimii myös paljon henkilöitä, jotka vaan niin kuin ikään kuin hallitsee yhtä puolta siitä, että hallitsee vaikka vaan niin kuin SEO eli hakukoneoptimoinnin niin kuin sisällöntuotantoa tai hallitsee vaan sitä teknistä puolta tai vaikkapa jotain linkin rakennusta, mutta sitten kuitenkin myy sitä niin kuin palveluaan, että vaikka tekisi vaan tällaista sisältöjen optimointia, niin myy sitä niin kuin kokonaisvaltaisena hakukoneoptimointina. Et myydään tosi väärin. Ja nyt tietysti niin kuin esimerkiksi tekoälyn tultua kehiin, niin on tullut kaiken näköisiä niin kuin erilaisia tekoälysovelluksia myös hakukoneoptimointiin liittyen. Ja valitettavasti joskus saattaa olla niin, että tällaisia jotain plugareita tai muita niin kuin ikään kuin myydään sillä lailla asiakkaalle, että asiakas ajattelee, että nyt hänelle, niin kuin, että tämä plugari tekee hänelle tällaista kokonaisvaltaista hakukoneoptimointia. Ja voin sanoa tässä, että ja allekirjoittaa ihan niin kuin täysin sen, että valitettavasti niin kuin me emme vielä niin kuin tässäkään, niin tekoäly ei pysty hoitamaan strategista, tavoitteellista, tuloksellista hakukoneoptimointia ilman sitä ihmistä. Että sitä ei valitettavasti ole olemassakaan, että jos joku on etsinyt helppoa ratkaisua siihen. Mutta tavallaan niin kuin, että sekä siellä tekemisessä, myynnissä, mutta sitten myös asiakaskommunikaatiossa, että meillä on valitettavasti myös vähän semmoinen huono kaiku meillä tekijöillä, että me ei osata niin kuin kommunikoida sitä meidän työtä tai sen työn tuloksia asiakkaalle, että me lähetetään vain jotain Exceleitä sinne, että tässä on niin kuin numerot ja jotkut niin kuin alan termit niin kuin kuhisee siellä Excelissä, eikä asiakas ymmärrä yhtään, että mitä se tarkoittaa, että me ei pysty niin kuin osata tavallaan kommunikoida sitä niin meidän työn tuloksia ja ylipäätään sitä, että mitä me tehdään siellä, niin mä koen, että se niin kuin eettinen SEO ja eettinen hakukoneoptimointi pitää niin kuin sisällään kaiken ton, että me mietitään sieltä niin kuin myynnistä tekemiseen, raportointiin, kaikkeen kommunikointiin asti, että se lävistää kaiken niin kuin ton. Ja samoin myös niin kuin AI:n hyödyntämisestä. niin tämä on siis just semmoinen teema, että on just puhunut paljon tästä ja just hiljattain, kun oli Pohjoismaiden tämmöinen suurin SEO-seminaari, niin sain olla puhumassa just tästä aiheesta, että se ei vaan niin kuin lävistä itse tekemistä, vaan jotenkin kaiken. Ja myös niin kuin AI:n aikakaudella, niin meillä on itse asiassa erittäin suuri vastuu niin kuin myös SEO-tekijöinä niin kuin, ikään kuin pitää huolta siitä, että vaikka me voidaan skaalata paljon asioita niin kuin tekoälyn avulla, niin että se ei kuitenkaan niin kuin jää se niin kuin tavallaan se tekemisen eettisyys, sen skaalaamisen ja tehostamisen jalkoihin niin kuin myöskään tekoälyaikakaudella. Tämä on vähän tällainen niin kuin, myös intohimo-aiheet, voisin jatkaa ehkä pidempäänkin tästä. Ja sitten tämä on sillä niin kuin itse tiedän tasan tarkkaan, mistä puhutte myös, niin kuin, mulle on nämä teemat tosi tuttuja, on nähnyt monta tuhottua siis saittia, jossa on tämmöinen plugari tempastus sinne. Ja miten sitten, sulla on siis SEO-akatemiassa mukana nykyään valmennustiimi, mitä siinä niin tällä hetkellä itse sitten teet tuossa sun firmassa? Pyörittelen vaan peukua. Ei. Siis SEO-akatemia ja tämä Growth It SEO-ohjelma ja oikeastaan kaikki mitä me niin kuin asiakkaille tarjotaan, niin ne on niitä mun niin kuin lapsia myös, tai kakkoslapsia. 2 omaa lastani ovat siellä niin kuin korokkeella, mutta ne sitten niin kuin tulee sen jälkeen. Eli mun siis rooli on edelleen siis, tai no, että tavallaan, että mä oon luonut esimerkiksi just tämän Growth It SEO-ohjelman ja kaikki siihen liittyvät materiaalit ja koko konseptin ja tavallaan sen niin kuin metodin. Ja tietysti sitten, kun ala kehittyy ja kasvaa, niin myös vastaan niin kuin siitä kehittämisestä ja ajantasaisuudesta ja niin kuin koko siitä niin kuin kokonaisuudesta. Mutta sitten meillä on tosiaan siis maailman parhaat lastenhoitajat. En tiedä, tykkäisikö meidän valmennustiimi, että mä kutsun, tai tiimi, että kutsun heitä näin tällä nimellä. Mutta siis, että meillä on tosiaan valmennustiimi, joka on siellä niin kuin mukana sen asiakkaan matkassa, että koska me tarjotaan niin kuin tuossa ohjelmassa meidän asiakkaalle niin kuin jatkuvaa rajatonta tukea, eli me kuljetaan niin kuin ns. Käsi kädessä siihen asiakkaan kanssa se koko matka. Eli tavallaan pidetään huolta siitä, että kukaan ei niin kuin jää mihinkään niin kuin jumiin ja annetaan jatkuvaa palautetta, jotta me voidaan pitää myös huolta siitä, että ne asiat on opittu oikealla tavalla ja ollaan siellä niin kuin tukena monessa mielessä siinä koko niin kuin SEO-matkalla SEO-yrittäjäksi. Meidän valmennustiimi on siellä asiakkaiden tukena aivan siis äärettömän loistava tiimi ja toki he myös niin kun sen lisäksi, että he on siellä asiakkaan tukena, niin heillä on myös tämmöisiä omia live-luentoja, mitä he vetää niin kuin omista
aloistaan ja itsekin olen siellä niin kuin asiakkaiden kanssa just nimenomaan näiden niin kuin live-luentojen parissa, että mäkin onneksi pääsen seuraamaan meidän asiakkaiden matkaa niin kuin siellä. Ja no meidän tiimiin kuuluu myös sitten vielä yksi henkilö, joka sitten toimii niin kuin on markkinoinnin spesialistina ja muutenkin niin kuin tavallaan auttaa kaikessa operatiivisessa toiminnassa niin kuin tosi tehokkaasti, joka ei sitten ole siellä niin kuin suoraan asiakaskontaktissa. Mutta et sellaisella tiimillä vedetään ja meillä on kyllä niin kuin todella huikea tiimi. Ja nyt itse asiassa saatiin vielä vahvistus kun implementoidaan nyt enemmän ja enemmän tätä AI-teemaa myös tähän niin kuin meidän ohjelmaan, ja se on nyt ollut tänä syksynä hyvin, hyvin vahva teema, niin meillä on nyt myös tämmöiset uudet AI-klinikat, jota saatiin ihan yksi Suomen huippuosaaja vetämään, niin voidaan tarjota vielä vahvempaa tukea sitten meidän asiakkaille siitä, että miten voidaan hyödyntää tekoälyä eettisesti SEO-työssä, ja että semmoisella porukalla niin kuin vedetään ja hienosti. Ja tietysti siis totta kai, niin kuin, että vaikka itse on niin kuin päävastuussa niin kuin ohjelman kehittämisestä ja sen on luonut, niin totta kai niin kuin tiimin kanssa tosi tiiviisti keskustellaan just sen kehittämisestä, ja he on mukana niin kuin hyvin tiiviisti myös siinä niin kuin sen ideoinnissa ja siinä, että mihin suuntaan me halutaan viedä sitä ja mitä tulevaisuudessa, niin kuin mitä suuntia tulee olemaan. Ja siis musta tuntuu, että nämä kaikki vippauskonstit, mitä näiden plugareiden kautta tulee, niin ikään kuin kaikessa niin kuin SEO-tekemisessä se kaikki tylsä, missä mennään katsomaan, että kuinka nopeita palvelin on tai muuta, että onko se saitti kuinka ehjä tai muuta, niin mun täytyy niin kuin sanoa se, että kun omassa firmassa on niin kuin 3, minä sanon, että advanced SEO-tason tyyppiä, jotka ymmärtää näistä asioista jotakin. Ja useampi on myöskin käynyt pyörähtämässä, että jos niin kuin digimarkkinointi tai SEO niin kuin kiinnostaa, niin mun täytyy sanoa, että ketä teidän tästä niin kuin, nämä SEO-vauvat, jotka kasvaa aikuiseksi, jota tästä siellä hoidatte, niin kyllä ne niin kuin on täysin aikuisia tähän niin kuin digimarkkinoinnin todelliseen maailmaan, että ei tarvitse paljon niin kuin, siis oikeasti se on niin kuin, mä en yllättynyt siitä, koska sitten se meidän tekemisen taso, mitä me tehdään, kun me tähdätään niin kuin kansainväliselle tasolle, niin toi on niin kuin tosi siistiä, mitä te teette. Joo. Kiva, ihana kuulla, kiitos Olli. Ja ajatuksena niin tuossa tavallaan on, mistä niin osittain myös tuo ohjelma on lähtenyt, on se, että kun mäkin olen itse aikoinaan niin itse opiskellut sen hakukoneoptimoinnin niin tosi itsenäisesti, että on tavallaan niin kuin, mä tein pitkään duunia niin kuin, sillä, että mulla oli just nimenomaan, niin kuin, että mä tein SEO-sisältöjä, mutta en vielä siinä duunissa niin kuin tehnyt teknistä puolta tai offsite-puolta tai mitään tätä. Ja sitten kun lähdin ottamaan sitä itse niin kuin haltuun, niin se oli tosi pitkä tie. Ja se oli vuosien tie, että mä kahlasin YouTuben läpi ja latasin kaikki oppaat ja latasin kaikki e-kirjat ja kävin verkkokursseja. Ja siltikin se tieto oli jotenkin kauhean sirpaleista niin kuin mulle. Ja että jotenkin niin kuin siinä kesti vuosia ennen kuin mä tajusin, niin kuin, että mikä siellä on oikeasti merkityksellistä, mikä on ehkä vähän enemmän sellaista niin kuin viilaamista ja mitä ei kannata välttämättä priorisoida ja missä järjestyksessä tehdä asioita. Ja sen takia tavallaan meillä on just ajatuksena tuossa, että sä voit tulla niinku yhteistyöhön meidän kanssa ja niinku muutamissa viikoissa tai kuukausissa niinku ottaa sen taidon haltuun konkreettisesti. Sä niinku lähdet heti optimoimaan meidän kanssa sivustoa tai niinku itse sivustoa niinku meidän opeilla ja tuella. Ja tehdä tämän kaiken niinku hyvinkin suhteellisen lyhyessä ajassa. Tai sitten sä voit kulkea itse sitä tietä ja käyttää siihen vuosia ja silti olla vähän epävarma siitä, että tuleeko niitä tuloksia. Kun juteltiin sun kanssa vapaudesta, että se on sulle niin kuin keskeinen arvo, niin miten paikkariippumattomuus on muuttanut sun elämää ja ajattelua? Hyvin paljon. Se on ehkä niin kuin, mä oon siinä niin kuin, mä koen, että mä oon niin kuin todistanut sekä itselleni että ehkä jollekin muullekin lähellä tai kaukaa sen, että moni asia voi olla yhtä aikaa mahdollista. Me ollaan siis asuttu siellä tosiaan Italiassa tämmöisessä pienessä keskiaikaisessa kylässä. Me ollaan asuttu meidän purjeveneellä Norjan Vuonoissa vuosi. Silloin oli jo Kuopus myös syntynyt, eli niin kuin aika pienen vauvan kanssa ja niin kuin koululaisen, juuri koulua aloittavan kanssa. Ja mä olin hänelle kotikouluopettajana ja samaan aikaan rakensin SEO-akatemiaa. Eli se on niinku tavallaan siis opettanut just sen, että moni asia voi olla samaan aikaan mahdollista. Että sä voit elää sitä sun
niin kuin unelmien elämää, joka mulle on ollut, se paikkariippumattomuus ja vapaus on ollut niin kuin hyvin merkityksellisiä osia niin kuin sitä aina. Sä voit olla läsnä oleva vanhempi ja sä voit samaan aikaan rakentaa bisnestä ja niiden ei tarvitse sulkea pois toisiaan. Ja mä koen, että se niin kuin on ehkä tarjonnut myös niin kuin mahdollisuuden ajatella niin kuin elämää kokonaan toisella tavalla. Että se niin kuin rikkoo sen, mulle ainakin just se paikkariippumattomuus ja se just, että miten me ollaan eletty veneellä ja matkan päällä, roadtripeillä ja miten mä oon tehnyt töitä, niin se niin kuin ravistelee sillä lailla niin kuin hyvällä tavalla tätä meidän 8-4 mindsettiä. Ja mä oon itse asiassa huomannut sen, että mä oon itse yleensä niin kuin myös tehokkaimmillani silloin, kun mä saan tehdä työtä niin kuin silloin, kun on, niin kuin, tiedätkö, silloin, kun on hyvä hetki. Ei 8-4. Niin kuin, että mä jotenkin itse koen, että työn teho niin kuin laskee, että jos mä koitan niin kuin istuttaa itseni 8 tunniksi ja niin painaa siinä. Et jotenkin mulle tehokkaimpia päiviä on se, että mä teen aamulla pari tuntia ennen kuin lapset herää ja vaikka jossain veneellä ja sitten syödään aamupalat, meillä on kotikoulut. Sitten mä taas teen niin kuin tunnin pari, vedän jotain luentoa asiakkaille ja sitten kun puoliso, niin kuin, että vuorotellaan vaikka lasten kanssa oloa ja puoliso käy korjaamassa jotain konehuoneessa tai on joku oma palaveri ja sitten taas niin kuin itse tekee siinä välissä, kun on mahdollista. Oli kello 10 aamulla tai 10 illalla. Ja tavallaan se myös, että päivät ei niin kuin toista itseään niin kuin täysin samanlaisena. Ja mä niin kuin muutenkin koen, että se on niinku se paikkariippumattomuus, jos mä ajattelen niinku perheenä ja sitä, että esimerkiksi just niinku esikoinen kävi ekaluokan esimerkiksi just sieltä veneeltä käsin. Se on niinku opettanut mulle myös sen niinku vanhempana, että, ja siis muutenkin, että maailma itsessään on oikeasti se kaikkein paras koulu. Ja lapset oppii enemmän siitä, kun ne näkee erilaisia kulttuureita, ne pääsee konkreettisesti itse kalastamaan niitä ihmeellisiä mereneläviä Norjassa, mitkä muuten on aika paljon erilaisia, mitä Suomessa, mikä on niin jotenkin yllättävää, kun ne pääsee itse kävelemään sinne jäätikölle ja puhumaan vaikka jostain ilmastonmuutoksesta siinä samalla. Tai kokemaan vaikka jotain niin kuin italialaista kulttuuria, miten niin kuin erilaista se on leikkimään piazzoilla muiden lasten kanssa. Et jotenkin niin kuin se paikkariippumattomuus on tietyllä tavalla niin kuin avannut koko maailman ja opettanut sen, että asiat on aina järjestettävissä. Että vaikka meidän niin kuin tietoinen mieli helposti alkaa keksiä kaikki, että ei, se on niin vaikeaa ja ei voida lähteä. Ja sehän on aina, siis se on tämä perus, mitä meillekin on sanottu, että niin kuin ennen kuin esikoinen oli kouluiässä, että me matkustakaa nyt, sitten kun se koulu alkaa, niin sitten se loppuu siihen. Sitten että no ei loppu. Niin kuin, et ei sen tarvitse loppua. Niin moni asia on oikeasti ratkaistavissa, kun me ollaan oikeasti niin kuin valmiita tekemään työtä ja vähän niin kuin miettimään sen boksin ulkopuolelta. Joo, ja sitten asioilla on niin kuin tapana järjestyä, että jos me mietin vaikka Toni, kuka pari vuotta sitten muutti Frigiliana Etelä-Espanjaan, niin sitten me kysyin, että missä vaiheessa se päätös syntyi. Se vaan, että, niin kuin, että Olli, että jossakin vaiheessa oli vaan pakko lähteä. Että jos se lähtee, niin sitten se oli vaan, että pakko lähteä. Ja sama on myöskin Samuel, joka on taas Jeffreys Bayssä, surffaa siellä ihan Etelä-Afrikassa, meidän yksi myyjistä, niin sama homma. Ja sitten se, että niinku ei sillä ole mitään muuta kuin tyyliä reppu ja surfilauta. Ne lähti niinku mukaan ja sitten vaan niinku asiat lähtee. Totta kai joku vastuullisuus täytyy olla, mutta et siihen elämässä voi olla ikinä niin varma, että kun sä teet tommosia päätöksiä, että ne niinku asiat natsaa. Mulla on yksi kysymys tuohon siis ihan, siis miten, onko niinku, mulla on lähipiirissä ihmisiä, ketkä on kotikoulua niinku Suomesta, ja miten se käytännössä niinku menee? Mistä sun pitää kysyä lupaa, vai onko se sillä, että hei, että nyt Vilmaan viesti, että nyt muuten mun vastaajasta näin nyt tuolla. No ei, siis se älkää ottako kukaan nyt niin kuin kirjaimellisesti mun neuvoja, koska mulla on niin kuin todella huono muisti tämän tyyppisissä yksityiskohdissa. mutta Sulla on niin isot linjat on niin tärkeä. Tälle niin kuin isot linjat, joo. Se täytyy siis ilmoittaa sinne jonnekin vastuukouluun. Tai jotenkin, että kun meilläkin oli, kun me niin kuin, hän ei ollut missään koulussa vielä,
niin se oli mun mielestä jotenkin niin, että meillä oli semmoinen niin kuin tietty joku tämmöinen vastuu, silloin joku varmasti fiksumpi termi, mutta mä en nyt muista ja osaa tätä sanastoa. Ja sitten meillä oli siis sellainen niin kuin valvova opettaja, en muista oliko virallinen nimi niin kuin tämä, eli tavallaan, että sitä kyllä niin kuin valvotaan, koska meillä on sitten niin kuin kuitenkin se oppivelvollisuus, niin me tavattiin häntä, olisiko ollut kerran tai 2 kertaa vuodessa ja oltiin siis silleen niin kuin yhteyksissä, että kerrottiin vähän meidän suunnitelmista ja näin. Ja sitten vaan, mun mielestä, oltaisiko me tavattu 2 kertaa häntä, niin sitten siinä niin kuin vähän tsekattiin silleen, olisiko meillä ollut joku etätapaaminen, mutta ei mitenkään kauhean tiiviisti, mutta et siinähän tavallaan tsekkasi sitä, että miten edetään ja miten meillä niin homma sujuu. Ja sitten meillä oli vielä erityisesti, koska en ole, niin kuin, mulla ei ole opettajan koulutusta ja näin, niin sit me haluttiin varmistaa, että me varmasti niin kuin tehdään kaikki asiat oikein. Ja sitten meillä oli vielä sellainen laavu niin kuin tämmöinen digi-etäkoulu siinä mukana niin kuin meidän matkalla, että silloin ekan vuoden aikana meillä oli vaan siis sellainen niin kuin kevyempi yhteistyö heidän kanssa, että mä olin niin kuin tavallaan se kotiopettaja mun lapselle sitten meillä oli sellainen niin kuin opettaja tämän laavun kautta, jonka kanssa me tavattiin muistaakseni kuukausittain, jotka myös, ja sitten he myös niin kuin vastasi tavallaan, että meillä on oikeat oppimateriaalit ja kaikki nämä, että he tavallaan niin kuin teki sen, että me saatiin paljon siis tavallaan tämmöistä konsultatiivista apua myös heiltä niin kuin siihen, mitkä kirjat kannattaa hankkia ja muuta. Ja sitten mä koin itse just yrittäjänä, kun säkin sanoit Olli, että oot hyvin tarkka ajankäytöstä, niin nämä on ehdottomasti just sellaisia asioita, mitä mä haluan ulkoistaa. Että yrittäjänä mulla ei ole aikaa käyttää satoja tunteja niin kuin sen miettimiseen, että mikä on paras ala-asteen niin kuin ykkösluokan matikan kirja. Että miksi mä en kysyisi niin kuin joltain opettajalta, joka tietää sen. Niin tämä Laavu Learning oli siis niin kuin niin timanttinen yhteistyökumppani tähän, ja heidän, siis tämmöinen opettajan kanssa tehtiin yhteistyötä, ja sitten me tavattiin sen opettajan kanssa niin kuin kuukausittain, ja sitten he vielä kävi niin kuin sitten, että mä olin silleen day-to-day opettaja, ja tämän opettajan kanssa sitten niin kuin vähän suurempia linjoja meidän lapsi kävi läpi. Ja sitten vielä niin kuin 2. syksy, kun hän oli vielä etäkoulussa, niin sitten me tehtiin tämän Laavun kanssa vielä tiiviimpää yhteistyötä, että silloin meidän esikoinen kävi niin kuin, siis ihan tällaista etäkoulua niin kuin päivittäin heidän kanssa. Ja sekin oli tosi niin kuin mun mielestä nerokas konsepti, koska siellä oli vähän myös niin kuin osittain tietyillä tunneilla oli niin kuin eri-ikäisiä lapsia. Ja mun mielestä sekin niin konsepti on tosi hyvä, koska se ei niin kuin tavallaan, että mun mielestä siinä on oma problematiikkansa niin kuin meidän luokkasysteemissä myös, että siellä on niin kuin just jotenkin niin kuin samanikäiset lapset. Että siinä voi olla niin kuin tavallaan, että mä näen, että se oppiminen ja ne oppimisympäristöt ja keskustelut voi olla tosi rikkaita ja rikkaampia silloin, kun meillä on niin kuin myös eri tasoisia ja eri-ikäisiä. Että osa, ei tietenkään kaikki, että ne oli varmaan enemmän tämmöisiä niin kuin luovia aineita, missä oli niin kuin eri-ikäisiä ja näin, mutta tämä oli niin kuin, ja me oltiin tosi siis onnekkaita ja siis kaikki meni tosi hyvin myös, niin kuin, että meidän esikoinen osasi jo tavallaan tosi hyvin kaikki perusasiat, kun koulu starttasi, niin minunkin niin kuin tavallaan roolini on ollut tosi kevyt siinä, että mun on ollut helppo niin kuin opettaa häntä ja sitä bisnestä siinä samaan aikaan kasvattaa, koska ei me mennyt siihen kotikouluun, ne oli hyvin lyhyitä ne päivät, että kun me saatiin tehtyä ne niin kuin oppisisällöt, ja saatiin pidettyä paljon pidempiä lomia ja se oli tosi ihanaa. Ja välillä saatettiin niin kuin opiskella enemmän ja sitten välillä pidettiin vapaapäiviä ja sekin oli tosi ihanaa, että pystyi ne aina niin kuin, ihan kirjaimellisestikin tuulten mukaan. Että kun joskus oltiin myrskyä paossa jossain, niin sitten opiskeltiin ja sitten taas kun päästiin niin kuin paremmin ja ei ollut niin mahdollisuutta, niin sitten pidettiin niin kuin vähän taukoa välillä. Vähän siistiä. Siis niin tämä ei ikinä kuulu siis tämmöisestä, että tämä Laavu Learninghan siis järjestää käytännössä, niin kuin, niillä on ratkaisuja huoltajille lasten koulunkäynnin järjestämiseksi etänä. Jep. Se on siis aivan, voin tässä, jos tällainen saa mainostaa, kukaan ei ole maksanut mulle mitään, mutta siis voin todella suositella, että yhteistyö heidän kanssaan oli niin kuin ihan valtavan niin kuin sujuvaa ja hienoa. Silloin kun mä asuttiin Ruotsissa, ja Suomessahan on oppivelvollisuus. Joo. Mutta Ruotsissa on koulupakko. Joo. Eli Suomen järjestelmä mahdollistaa tämän niin kuin ala-asteella ainakin, mutta Ruotsissa se ei mahdollista. Eli niin kuin ikään kuin lakiin on kirjattu se, että oppilaan on oltava tässä, mutta sitten mulla on tämmöinen tuttava pariskunta, joka lähti haastamaan tätä ihan Ruotsin niin kuin opetusministeriön myöten. Sieltä löytyi porsaanreikä, millä he pystyivät Ruotsista muuttamaan Espanjaan. Koulu virallisesti ei hyväksynyt sitä, mutta opettajat miten sanotaan, että jos trokaat jotakin, vaikka Ruotsista on tuotu
voita Suomeen, niin sieltä ne opettajat auttoi ja ne siis antoi oppikirjat piilossa ja antoi tehtäviä. Ja ne opettajat oli sen mukana. Ja sitten kun tässä oli siis yli 5-lapsinen perhe jo kyseessä, yläasteelaisia, ala-asteelaisia, ja sitten ne sanoi vaan, että vitsiköhän asuisi, ne oli siis vanhemmat on suomalaisia, mutta ne on Ruotsiin, niin sitten me niin silloin ensimmäistä kertaa miettiä, että etkö tuossa on kuitenkin toikin asia. Että niin kuin täytyy muistaa, että niin kuin, jos mietitään, että onko se paikkariippumattomuus mahdollista, niin joo. Ja sitten meillä on olemassa niin kuin yrityksiä, jotka vielä auttaa sua tässä. Ja sitten itsellä, kun on niin kuin 4- ja 8-vuotiaat pojat, niin päiväkotihan, no kirjaimellisesti päiväkoti, nehän lapsethan on aikaisemmin aina mennyt siinä siis jaloissa ja leikkihän on se lapsen työ sinne kouluun asti. Mutta sitten jos mietit 1-2-luokkalaisia, niin eihän niiden päivät, nämä on niinku 2-3 tuntia ja se on niinku siinä. Että tämä olisi ihan törkeän siisti. Pitää meilläkin ottaa tuonne yhteyttä, koska siis tämä koko niinku etätyö, tämä Madonreikä, kun tähän alkaa tutustua, niin tuntuu, että tässä on ihan verotuksesta lähtien semmoisia niin jippoja, mitä vaan joku niinku tietää, mutta mietin, niinku, jos olisit saanut niinku tämmöisen paketin, että hei, että Jutta, nyt kun olette lähdössä tonne, että tässä olisi, ota tonne, kuuntele tämä, tässä käydään hyvin toi asia läpi. Sitten se ikään kuin poistetaan, sitten on olemassa ne ihmiset, niin kuin me ehkä yrittäjähenkisenä, jotka niin kuin, huolimatta siitä, että ei ole tietoa, niin sitten kyllä ne niin kuin ratkee sitten viimeistään matkan varrella, mutta sitten jos toiselle ihmiselle on tosi tärkeää tietää näitä peltoa. Kyllä, totta. Että tästä voisi hyvinkin, että noi on kyllä ollut kaikki semmoisia jotenkin, että mitä on sit itse selvitellyt niitä ratkaisuja ja joutu vähän kolkuttelemaan niin kuin kaiken näköisiä ovia ennen esimerkiksi tätä Love Learningia, että ennen kuin sitten löytyy, siis just tavallaan tosi yrittäjähenkinen kumppani myös siihen, että valmiina niin kuin auttaa just siinä meidän tilanteessa ja tarjoaa just sellaista tukea, kun tarvitaan. Niin joo, se olisi ihan hyvä idea koota joku semmoinen tietopankki niin kuin etätyöhön niin kuin kaikki eri näkökulmia. Mutta siis tämä esimerkkinä, niin tämä on vaan nyt yksi esimerkki, tämä kyseinen Toni, joka asuu siellä Frigilianassa, niin siellä se tiedät, espanjalainen valokuitu on kaikki 6 megatavoa, kun se laitetaan yhteen ja sitten kun tuut Google Meetiin, se on 10 tyyppiä, se kaatuu koko roska siihen. Sitten me sanoin Tonille, että tiedätkö, että me ollaan etäfirma, että tämä ei niin kuin onnistu tämä sun työ. Se oli kumpikin ihan niin kuin paskana ja sitten me mietin, että onko se niin kuin kuullut semmoista kuin Starlink, koska sitten se, että hän on mikään, että toi Elon Musk on ampunut semmoisia tuonne yläilmakehän, semmoisia satelliitteja, että sitten se tilasi 200 euroa se boksi, se oli halvempi kuin espanjalainen valokuitu, ja nyt sillä on 200 meganen netti sen Starlinkin kautta, millä se mahdollistaa. No niin, mahtavaa. Ja sitten se ottaa sen följyyn se. Mutta siis tässä on niinku yksi esimerkki, että niinku ei se, ja sitten se toimii ympäri maailmaa. Jep, joo, se on ollut meillä myös varajärjestelmänä. Onko? Ai jaa, okei. Hei, silloin kun me poristiin sun kanssa ennen tätä podia, niin kun mä kysyin, että miten siihen määrittelet menestyksen, niin siis sanoit mulle näin, että elät semmoista elämää juuri kuten haluat. Mitä se tarkoittaa sulle käytännössä? Joo, no siis mulle se tarkoittaa sitä, tai mulle se menestyminen tarkoittaa sitä, että voi elää elämäänsä merkityksellisesti niin kuin, ja autenttisesti just nimenomaan itselleen. Niin, että tavallaan niin kuin yhtäältä mä aina ajattelen sitä, että elänkö mä nyt niin, että mä voin vanhana niin kuin taputtaa itseäni selkään ja sanoa, että sä oot elänyt just niin kuin sun piti, että en kadu mitään. Ja useinhan se on niin, että me kadutaan niitä asioita, mitä me ollaan jätetty tekemättä, eikä niitä asioita, mitä me ollaan tehty, vaikka me oltaisikin epäonnistuttu. Että mulle se tavallaan niin kuin, totta kai bisneksessä on isoja tavoitteita, mutta ne niin kuin, se mun perimmäinen why on kuitenkin niin kuin toisaalla. Ja liittyy niin kuin hyvin vahvasti siihen, että mä voin olla sellainen äiti lapsilleni, kun mä itse haluan ja sellainen puoliso ja elää sitä elämää vapaasti ja just siellä, missä haluan tehdä työtä, mitä rakastan ja minkä koen merkitykselliseksi. Että tavallaan, en mä tiedä, ehkä tämä on jotain keski-iän niin kuin pohdintaa, mutta ehkä sitä niin kuin viime vuosina on ajatellut koko ajan enemmän sitä myös, niin kuin, että minkä jäljen jättää tänne maailmaan. Ja mulla on aina ollut myös niin kuin tarve tehdä hyvää ja niin kuin tehdä tästä maailmasta osaltani, että olisi sitten niin kuin tässä seoskenessä tai missä tahansa, niin vähän parempi paikka jättää niin kuin, että haluan niin kuin kokea, että olen tehnyt oman osuuteni. Niin ne on jotenkin niitä niin kuin
menestyksen mittareita, että kun mä niin kuin, nämä osa-alueet saa jotenkin niin kuin täyttymään, niin silloin mä koen, että mä oon niin kuin aidosti menestynyt. Ja musta niin kuin se, jos mä mietin niin kuin sun Insta-reelsejä ja storyja, miten siihen niin kuin, suomeksi sanottuna niin kuin mainostat sitä sun tai Growit-SEOa tai sitten niin kuin SEO-akatemian palveluita, niin kyllähän siinä niin kuin jo teet sitä sun oman yrityksen kautta, kun se mahdollistat ihmisille niin kuin, ansaintaa heidän omaan osaamisensa kautta. Ja se on ihan huikea. Niin. Siis keskeytä, mutta että kun joku ihminen sanoo, että mun elämä muuttuu, että mun koko liiketoiminta ja koko elämä on muuttunut niin kuin tämän myötä, niin se on siis, ihan huikea. Siis multa kysyttiin eilen tämmöinen kysymys, että Olli, että mikä sun exit-plääni on tuon sun firman suhteen? Sitten tämä tyyppi siis tuntee mut yli 4 vuoden takaa, mutta montako kertaa minä olen viimeisen 4 vuoden aikana sanonut, että mulla on joku exit-suunnitelma tai sitten tämä projekti. Sitten näet kertaakaan, että niin. Että tullaan kysymykseen, mitä sitten? Että kun se pointti on se, että minä olen itse lähtenyt siitä niin kuin Kehä Kolmosen niin kuin ruuhkista pois, niin on jo perillä. Ja se, että vaikka multa vietäisi, niin ikään kuin mun ajatuksia voi vielä. Että niin kuin minä olen niin siellä, missä minä niin kuin haluan. Mutta sitten tämä, mihin tämä podikin liittyy, on se, että kyllä se niin kuin mun why on vaikka se, että niin kuin tämä kuulostaa ehkä maailmaa syleilevältä, mutta tehdä siis hyvää. Ja sen takia, vaikka mekin tehdään tässä niin kuin Resakolla tosi korkealla tasolla, niin se on niin kuin sit se, että vaikka nämä tarinat siitä, että ihmiset saa asua missä he haluaa, heillä on oikeasti niin kuin, kunhan se on niin plus miinus 2 tuntia tällä hetkellä Suomen aikavyöhykkeeltä. Että siihen mahtuu niin kuin yllättävän muuta maata tuohon väliin, muun muassa koko Eurooppa. Niin sitten, että se on niin kuin siistiä, se on tosi siistiä. Ja sitten yksi juttu, mitä harva tulee ajatelleeksi, varsinkin Euroopan suhteen, että meillä on niin kuin kun ollaan Euroopan talousalueen niin sisällä, niin tämä liikkuvuus on tosi helppoa. Ja meillä on, niin kuin, ei ole sitä, on niin kuin tosi yhdenmukaiset niin kuin järjestelmät, että se on niin kuin, etätyön tekeminen on myöskin helppoa. Miten sitten tämmöinen, että kun sä katsot sun elämää niin kuin tulevan 10 vuoden aikana, niin minkälaiselta niin kuin sun juttu se unelma-elämä voisi mahdollisesti näyttää 10 vuoden päästä? No sanotaan niin, että mä en halua, että mä oon kirjoittanut sitä tarinaa kauhean selkeästi etukäteen, niin mulla ei ole, vaikka mä teen siis tällaisia vision boardeja ja muita yleensä niin kuin tavallaan seuraavalle vuodelle, niin mulla ei ole sellaista siis niin kuin selkeätä visiota, että mulla on yksi koti Balilla 10 vuoden päästä ja yksi Italiassa ja yksi täällä ja tuolla. Nyt tällä hetkellä kotipaikat on Italiassa ja Suomessa ja tällä hetkellä mä koen, että nämä vapauden teemat ja merkityksellisyyden teemat ja kaikki nämä niin kuin tällä hetkellä toteutuu tosi hyvin ja mä itse asiassa koen, että tällä hetkelläkin mä elän niin kuin sitä mun unelmaelämää. Mutta sitten samaan aikaan jotenkin niin kun mä myös olen sellainen, että mä haluan kehittyä koko ajan, että mä oon niin kuin hirvittävän utelias siitä, että mihin kaikkeen suuntaan mä voin kehittyä ja kehittää omaa tekemistä. Et ehkä mä sanoisin niin, että mä toivon, että se niin kuin sama vapaus ja merkityksellisyys ja hyvän tekeminen niin kuin kaikilla elämän osa-alueilla niin on vielä silloin 10 vuoden päästä ehkä niin kuin vielä eksponentiaalisesti isompaa. Ja tietysti lasten kanssa niin kuin matkahan on jännittävä sen takia, koska lasten kasvaessa koko ajan kaikki myös muuttuu. Että vaikka me ajateltaisiin ja suunniteltaisiin elämää tietyllä tavalla, vaikka niin kuin työelämän suhteen, mutta sitten meillä on ne lapset, jotka vie myös meitä tiettyihin suuntiin ja haastaa myös meitä. Niin kuin esimerkiksi, että se voi olla, että sitten teini-ikäinen ei enää halua lähteä yhtään mihinkään esimerkiksi. Ja tällaisia sitten täytyy tavallaan löytää uusia niin kuin kompromissiratkaisuja ja boksin ulkopuolelta ajattelua niin kuin siinä kaiken yhteensovittamisessa. Se on se nyttenkin tavallaan, että meidän perheeseen kuuluu 4 henkilöä ja 4 yksilöä, joilla kaikilla on omat tarpeensa ja unelmansa ja tavoitteensa ja kaikki tämä. Mutta kyllä mä niin kuin toivon, että 10 vuoden päästä niin kun nämä kaikki samat teemat on läsnä ja tietysti se niin kun rakkaus siellä niin kun sitomassa sitä kaikkea yhteen ja toivon, että silloin edelleen niin kun kokee hyvin vahvasti elävänsä sitä autenttista ja merkityksellistä elämää, mikä on
mielestä se niin kuin yksi elämän tarkoituksista. Kyllä, ja sitten ikään kuin se, että sä oot lopettanut ehkä itse sen sitten, kun... Niin kuin... Joo, se on nyt. Jos Kyllä, että se on niin kuin yliviivattu siitä sanakirjasta. Joo. Niin kuin, onko se sillä, että sitten kun katso sivulta 162 kohta nyt. niin kuin, joo, kyllä. Ihan mieletöntä. Kiitos sutta, että siellä pääsit Poriseen ja jakaan sun tarinan. Ja kiitos. Mistä susta voisi niinku lukea lisää, jos haluaa sun juttuja seurata? Joo, no kannattaa tulla seurailemaan. Tosiaan siitä Instagramista meillä on ollutkin puhe, eli siellä on seo.akatemia. Tilillä löydetään sitten tietysti ihan verkkosivuilta www.seoakatemia.fi löytyy lisätietoa nyt esimerkiksi just tästä Growth It SEO-ohjelmasta, mistä puhuttiin meidän asiakkaiden kokemuksia. Meillä on myös YouTube-kanava SEO Akatemian nimellä ja Spotifysta löytyy niin kuin sitten suurin osa Spotify-sisältöä on vaan niin kuin ääniraita tubesta, mitä siellä on tapahtunut. LinkedInissä myös niin kuin, löytyy SEO Akatemia ja minä löydyn sieltä, että olen aktiivisimmillani niin kuin ihan omalla nimellä siellä Jutta Lehtinen ja verkostoidun mielelläni. Eli voi laittaa sieltä myös kontaktipyyntöä tulemaan. Ja totta kai voi laittaa sähköpostiin myös jutta@seoakatemia.fi, jos tulee näihin kotikouluasioihin. en anna virallista kouluneuvontaa, mieluummin puhua SEOsta. Joo, kyllä, mutta voin aina vilkaista. Hei, ja jos pidit tästä meidän Porina hommista, niin otahan tämä Kotona kaikkialla podin seurantaan. Spotify ja YouTube on ne, missä pysyy följyssä. Hyvä. Kiitoksia Jutta ja mukavaa syksyä sulle. Suuri kiitos Olli, tämä oli ilo ja hyvää syksyä sullekin. Yes. Moi moi. Moi.